Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Tänään on historiallinen päivä, nimittäin Karamelli ja Doris menee ensimmäistä kertaa valjakkoon. Mua vähän jännittää kyllä. Me ollaan sovitettu Karamellille ja Dorisille tuossa toisessa päivänä valjaita. Ja löydettiinkin näistä olemassa olevista valjaista niille sopivat. Ja tänään nyt ne menee ekaa kertaa valjakkoon. Ja multa on hirveästi kysytty sitä, että miten pentujen kanssa, miten ne opetetaan valjakkoon ja mitä kaikkia käskyjä niille pitää opettaa näin. Niin mä kerron nyt sitten tässä videolla teille sen, että miten rekikoira opetetaan rekikoiraksi. Nyt ihan ekana mä laitan kaikki varusteet valmiiksi, mä laitan reen tohon oottamaan, liinat rekeen ja sit laitan pennuille valjaat. Siitä lähdetään liikkeelle. Eli varusteet pitää olla. No mä voisin samalla vaikka näyttää nämä mun varusteet. Mä tykkään ajaa tällä kisareilla. Eli mulla on tämmönen Spiderin kisareki. Mä oon ostanut tän käytettynä ja maksoin tässä silloin 900 euroa, jos jotain kiinnostaa hintaluokka, niin jotain tonnin luokkaa on nää kisareet, mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin tää on käytettynä. Ja sitten mulla on nyt uudet jalakset tässä. No jalakset yleensä siis tulee reen mukana, joo, mutta mulla meni poikki, niin kuin te olette varmaan nähnytkin mun jalakset, niin mä ostin noin makso, mitähän noin makso, 250 olisi ollut. Niin, noin uudet jalakset. Joo, liinat mä oon tehnyt itse, eli maksoin niistä sen verran, mitä tommonen piippoon köysi maksaa kaupassa. Itse asiassa ei, mulla onkin tässä, no tää yksi elementti, tää oranssi elementti on mun tekemä, mut sit täällä on tämmöstä sinistä elementtiä, niin tää mä oon saanut itse asiassa mun kaverilta joskus, saanko mä tän joululahjaksi vai synttärilahjaksi nää liinat. Mitähän liinat maksais? Jotain kuuden koiran liinat, valehtelenkohan mä jos mä sanon, että jotain satasen luokkaa. Ja valjaat maksaa, no kerron nyt senkin sitten tässä samalla. Niin, nää on jotain 35 euroa kappale ehkä. Niin, sit saa sitten jokainen laskee. Mulla on ehkä monet kohan valjaat, mulla on varmaan 30 ainakin. Mut joo, sitä luokka. Mut nyt mä rupen laittamaan tätä rekeä kiinni tuohon puuhun. Kun mä sanoin, että toi reki pitää laittaa puuhun kiinni, niin täällä on siis täällä kiinni. Täällä on tämmönen alppilukko, mihin mä oon laittanut sitten siepparinköyden kiinni. Ja siepparinköysi laitetaan johonkin puuhun kiinni ja mä näytän minkälaisen solmun mä teen tänne. Tää ei oo nyt mikään opetusvideo, että mä vaan näytän nopeasti mitä mä tän teen. En tiedä, että tän voi tehdä tietysti jollakin toisellakin tyylillä varmaan, mutta näin mä teen. Eli laitetaan kerran puun ympäri, sitten tosta narun ali tai yli uudestaan puun ympäri. Ja sitten tehdään tämmönen pika. Mä teen muutaman kerran tän, että sitä solmu niinku aukee silloin kun mä vedän tästä. Ja tää on tosi pitävä solmu, että sit kun koirat laitetaan valjakkoon, niin tää solmu ei lähettää mihinkään. Mut nyt reki on kiinni. Sitten kun mä katson, että noi ei mene noi ankkurin narrut tonne alle. Sit mulla on täällä jousto. Mulla on tämmönen vähän oma viritys täällä. Ja sitten mulla on nyt tää kuuden koiran liinat kiinni täällä. Mä tykkään yleensä suoristaa nää liinat ennen kuin lähetään. Mikko täältä. Ja sit mä laitan nää johtajat vielä kiinni tonne. Noin. Hetkinen, mä jätän nyt susin pois tästä ekalta kierrokselta, koska silloin mun mielestä juoksut alkamassa ja sitten se puree liinoja, niin, tai repii, kun se kuumuu, niin mä en halua ottaa sitä nyt sit mukaan. Niin mä jaan nää valjaat tälleen. Aina kun mä oon lähes, niin jokaisen kohtaan omat valjaat, niin on sit helpompi laittaa aina noin valjaat päälle ja sitten Daisylle valjaat. Ja jokaisella koiralla on omat valjaat. Mä tunnistan, näissä on semmonen värikoodi, mistä mä tunnistan sitten, että mikä on kenenkin valjas. Ja itse asiassa Karamellille menee, se on Zenan valjas toi Karamellille menevä valjas, mutta koska Zena ei vielä juokse, niin Karamel voi laivata sitten Zenan valjaa. Sitten valjaat päälle vaan koen. Sinne menet ainakin häkkiin odottamaan siksi aikaa. Okei, ja miten nämä koirat nyt sitten opetetaan tähän valjakkoon? Niin kuin mä näytin, niin mä laitoin kuuden koiran liinat tonne. Ja mä laitan nyt yhden pennun. Mä itse asiassa kysyin yhdeltä koirakasvattajalta, että miten hän tekee nämä pennun, niin kuin, miten opettaa valjakkoon.
niin sit mä sain semmosen neuvon, että yksi pentu kerrallaan valjakkoon. Et yleensä mä oon tehnyt silleen, että mä oon saattanut olla niinku kaksikin pentua tai jopa kolme pentua samaan aikaan valjakkoon. Ja sit aina pentu laitetaan aikuisen koiran viereen. Eli 5 aikuista koiraa ja 1 pentu. Ja pentu menee tonne keskelle valjakkoa aikuisen koiran viereen. Elikkä ne aikuiset koirat opettaa sitä pentua tähän. Eli mun ei tarvi niinku opettaa sitä pentua, vaan ne muut aikuiset jo kokeneet koirat opettaa. Ja suuntakäskyjä, mitä mä käytän koirilla, on oikea, vasen, mennään, tai mä sanon okei, ja sitten seis. Eli ei tarvi mitään ihmeellisiä, ihan peruskäskyt suomen kieltä. Joku saattaa käyttää tommosia international-käskyjä, mitä niitä on G ja H ja tämmösiä, mitä mä käytän ihan suomenkielisiä, koska mä olen suomalainen ja mä puhun suomea, niin mä käytän suomenkielisiä käskyjä, että mun koirat oppii suomea. Miten ne opetetaan ne käskyt, niin mun ei oikeastaan tarvinnut opettaa sillä yksilöllisesti kenellekään, että valjakkoon laitetaan sitä aina kokeneen johtajan viereen. Eli tässäkin pätee se, että se toinen koira opettaa sitä toista koiraa, ja mä annan niitä käskyjä ja kokenut johtaja kääntyy esimerkiksi, kun mä annan käskyn. Ja sit kun siinä vieressä on harjoittaja tai semmonen koira, joka opettelee johtajaksi, niin sit se kääntyy tietysti sen vanhemman koiran mukana, jolla on niinku se päätäntävalta. Oi. Karamel. Karamel, laittako iskä sulle valjaa päälle? Onko vähän jännittävää? Mitä vaikka, että kumpaa jännittää enemmän, mua vai Karamellia? Vai jännittääkö Mikkoa? Voi voi. Nyt vielä muille koirille. Daisyltä puuttuu vielä valjaat. Ja Dieseliltä. Mikko, laitatko Dieselille valjaat? Mutta Karamellille pitäisi laittaa kaulapanna. Kukahan sille lainaisi kaulapanna? Onneksi on mumma Diva, joka lainaa Karamellille ekana. Hyvä Karamell. Äitin taitava pentu. Oikee. Hyvä Karamell. Karamell, sä oot taitava. Seis. Okei, mennään. Hyvä Karamell, just noin. Taitava poika. Oikee. Oikee. Oikee Cream. Oikee. Oikee. Oikea. Oikea Cream. Oikea. Oikea. Hyvä. Hyvä.
Stop! Seis! Seis, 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 seis! Saadaanko mitä? Sitten uudelle kierrokselle. Laitetaan Dorikselle vaan. Doris! Se on hullu pentuli sille. Tää on nopea lähtöpäivä. Sinkoilee joka suuntaan. Noi, hyvä! Sitten kaulapanta vielä karamellilta vai? Karamellilla on vaaleanpunainen kaulapanta. Doris! Doris! Varmaan joka paikasta saa ojaa tuolla. No Doris, sä saat tulla. Ei tsenaa. Ei tsenaa, Doris. Karamellilta sitten vaatat valia pois, kun me lähdetään. No niin, mitäs pikku tsirpula? Doris! Sniff! Nonne. Pitäskö... Sniff! Hei, onko... Kato, mä mietin, että olisiko pitää laittaa susi siihen. Oot, sä vaihdettiin susi siihen viereen. Joo. Ei muuta kuin... Mä menen tonne ja päästä krimpolta. Ota siltä seisinkin pois tuolta. Okei! Okay. Hyvä Doris! Hieno tyttö Doris! Taitavaa! Taitava Doris! Otetaanpa vähän vauhtia pois. Taitavaa! Hyvä Doritos! Äitin tyttö siellä menee! Vau! Hyvä Krim, tosi hienosti meet! Äitin vauvakoira! Oikee! Oikee poikaa, hyvää! Joo, mennään vaan Krim! Hyvä Doris! Krim, mennään! Hop, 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 hop! Hyvä!
oikea. Just näin. Vau. Ja otetaanpa seis. Stop. Okei, mennään. Doris, pitäis olla nätisti, kun ollaan paikalla. Seis. Okei, nyt mennään. Mennään. Go, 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 go. Okei, hei. No niin, pentu on solmus. Eikö nyt jo? Mennään. Okei, go, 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 go. Mennään, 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 mennään. Doris, Doris, Doris. Mennään! Ja joko se kerkes Doris mennä solmulle? Seis! Kyllä sä oot nopea, Doris! Mennään! Mennään! Yes. Ja sitten vauhtia pois. Hyvä. Olisitte nähnyt, mitä mä menin ton äskeisen mutkan. Laitava Doris, tiedonanko tänään? Varmasti. Stop! Kato, kuka täällä taitava äiti tyttö! Vau! Kyllä oli Doris taitava tänään! Oli Doris taitava! Vau! Pikkulikka! Noin vaan, mentiin koirilla tai siis pennuilla. Se oli ehkä joku kilometrin lenkki toi. Täytyy kyllä sanoa, että molemmat meni kyllä erittäin hyvin. Doris. Vaikkakin tuli ne pari sotkua Doris. Molemmilla koirilla tosin. Tai molemmilla äitin pennuilla tuli Doris. Sotkuja. Mutta tommosia aina on. Ei ne aina ensimmäisellä kerralla mene ihan täydellisesti noin koirat. Ja sitten no joo, aikuisetkin koirat oli vähän ihmeessä, että mikä homma tää on. Että miksi me ensinnäkään mennään tänne suuntaan ja miksi me mennään näin lyhyt lenkki ja näin niin. Mutta tosi hyvin kyllä. Meni huomenna, aikuiset koirat pääsee tekemään sitä vähän pitemmän lenkin. Mut näin opetetaan pennus valjakkoon ja mä oon kyllä tosi tyytyväinen pentui. Seuraavan kerran kun me mennään ajamaan pentuja, niin mä otan molemmat mukaan kerran. Se oli kiittävä, sä äitiltä saat papukaijamerkin. Äitiltä sä oot. Saako iskältä papukaijamerkin? Mm. No saako karamelki papukaijamerkin? Joo. Karamelki saa papukaijamerkin. Ja karamelhan on nyt 8 kuukautta ja Doris 7 kuukautta. Että no tää oli vähän siinä rajoilla, että mulla oli alkuperäinen suunnitelma, että tämän maaliskuun lopulle testaan noita ekan kerran valjakkoon. Alkaako karamelia kiinnostaa nyt tytöt? Karamel? Ootko sä nyt iso poika, kun sä oot ollut valjakossa, niin alkaa tytöt kiinnostamaan? Ai niin, mä en näyttänyt hei näitä ankkureita vielä. Siis mä käytin tämmösiä, jos ei saa puuhunkin tätä siepparin köyttä, niin sit on tämmösiä ankkureita, mitkä lyyään tonne tälleen lumeen, niin sit se ei pääse irti, niin kun mä käytin tätä nyt tuolla, kun tuli solmuja. Ja sit mä oon täällä tämmönen jarrumatta. Reis on siis jarrumatta tää ja sitten piikkijarru.
sitähän te kysytte, niin kerroinpa nyt vaan. Ja mä voisin vielä tähän loppuun kertoa ton, että millä paikalla kukakin mun koira juoksee, onko sillä väliä, että missä kukakin koira juoksee, niin kyllä sillä vähän on väliä. Keulaan mä laitan kaikista fiksuimmat koirat, eli yleensä se on Cream, niin kuin näitte, että sit mä laitoin tohon Doriksen kierrokselle Creamin yksin sinne, koska kodi alkoi sekoilemaan. Johtaja pitää olla semmonen älykäs koira, semmonen, joka kuuntelee käskyjä, luotettavaa, ja sit semmonen koira, joka haluaa juosta siellä keulalla. Sit sinne keskelle valjakko, eli nyt missä pennut juoksi, niistä sanotaan vauhtipariksi, elikkä ne on semmosia, mitenköhän sitä sanois, ne on niinku semmosia, jotka ylläpitää sitä vauhtia. Ja sitten pyöräpari, eli ne, jotka on taimaa siinä valjakossa, niin sinne yleensä laitetaan kaikista vahvimmat koirat. Eli takana vahvimmat, keskellä nopeat koirat ja edes älykkäimmät koirat. Toivottavasti mulla nyt tuli taas tarpeeksi vastauksia kysymyksiin, mitä multa on kysytty tuohon pentujen kouluttamiseen. Ja jos joku jäi epäselväksi, niin kysykää ihmeessä, kommentoikaa tonne alas. Ja mut saa myös kysyä, jolla Instagramin puolella, niin jutellaan siellä lisää. Ja super paljon kiitos, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, painakaa peukku ylös, tilatkaa tää mun kanava ja seuratkaa mun Instagramissa. Me nähdään taas seuraavassa videossa, joten siihen asti. Moikka!